se katsoo, että se vetää niin kuin about samoissa taimessa silleen, että äänet istuu kimppaan ja tolleen. No, kyllä me niin kuin ajateltiin sitä koko ajan silloin, kun tehtiin munkin lauluja. Se kaikkein tärkein, eli bändin sisäinen harmonia ja fiilis, niin se on kyllä säilynyt hyvänä koko ajan. Kyllä tässä joka ikinen ihminen bändin sisällä on uskonut tähän juttuun, että me saadaan tämä homma tehtyä. Niin levy kuin elokuvakin. Ja nyt ollaan aika lähellä. I was born 21st of June 1971 in Katrineholm. I was the third child of my mother and father, and I was the child that is, what you call it in English, sladdbarn. You know, when you're having a big age difference between the other children. So my brother is 8 years older and my sister is 6 years older. So I was the spoiled little one that came last. When I was 1 year old, 1.5, my parents divorced. And we moved far away from my father, 500 kilometers down to south of Sweden. And that is where I live still. My mother's family, everyone is into music. It's just been there, you know. I think if I wasn't a musician, it would be very strange. And actually, I said when I was really young, maybe a couple of years, that I was going to be a famous singer. And I sang all the time, you know. Mom has told me that I always, since I was like a baby, like na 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 la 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 everywhere, all the time making up my own songs. I've always liked to be with guys, to play with them because they are fun. But I actually loved, this is a girly thing, I loved to play with Barbie and Cindy. I mean, that was something I did until I was 14, 15, very nerdy. But I loved Barbie and Cindy. My mom made the clothes for me. I had this big box and I had the horse and I had the Barbie and Cindy. I mean, and they could make love, you know, kiss the guy and, you know, totally girlish. Otherwise, I was out making hide and seek. Red and White Rose was a game we did, where the guys chased the girl and they could kiss them if they got them, and you know, normal girly stuff. I was a very positive, happy child and very talkative. It was like I was talking so much that they asked me to be quiet. And always performing and wanted to do things, you know, can you watch me sing? And yeah, but also very sensitive, a very sensitive person that cried a lot. Very, you know, and I was really afraid of a lot of things. Afraid of walking in the forest because there are snakes. My father had to carry me on his back all the time. And yeah, I'm not an adventurous person. Yeah. That was Marco. Yeah, Marco was always singing. Hei, pakko vähän Tuomaksestakin vittuilla, vaikkei se nyt olekaan paikalla. Siis jätkä näyttää siltä, että se on saanut vitamiini joskus 80-luvulla viimeksi. No se on vittu, siis semmoinen huonovointisen roudarin näköinen hahmo. Miltä tei roudarit näyttää oikeesti? Kiinnostais tietää. No mut hei, kattokaa nyt tota orankia, saatana. Kaveri näyttää hahmolta, jota on joukkoraiskattu naamaa jo vuosikausi. Minunkin on pakko sanoa Tuomaksesta tai siis sananen, lähinnä niinku Tuomaksen habitus, että vittu jätkällä on semmonen habitus, että sais pillua, mistä vaan, keneltä hyvänsä, jopa miehiltä. Mut mitä vitti, jätkää kiinnostaa vittu haltijat ja akuankka.
Päivä on keskiviikko 17.8. Olemme Saksan maalla matkalla Nuclear Blastin päämajaan Donsdorfiin palaveroimaan ja antamaan ensimaistiaista tästä tulevasta levystä paikallisille levyyhtiön edustajille. He eivät ole vielä tahtiikaan kuulu lopullisesta tekeleistä, joten jännittävä päivä edessä. Itellä on lähinnä semmonen fiilis, että ei jaksas kuunnella kyllä tahtiikkaa sitä levystä, sitä on tullut kuunneltua aika paljon, mutta kyllä totta kai vähän jännittää ja kiinnostaa, että minkälainen reaktio heillä tulee olemaan. Eiköhän siltä semmoista saksalaisen luonteeseen toimivaa poljentoa löydy muutaman kappaleen verran. We are back. Danneman. Good to see you. Yeah, good to How you doing? I'm fine. How are you? This looks like Really good. Here are all the main actors for the movie, if you want to see some photos who they are. And here is the treatment and the main plot of the movie and some concept art that's going to be used in the film. Just out of interest if you want to see while listening. Lapsistain rakkain tää näyttämö on, mis kuutamo kujillaan kuuluu. I just want to say, Thomas, that it's another masterpiece, but we knew it before we heard the record, and I just talked with Johan, and we said it's unbelievable how you can write a record with such huge variety, and it's not just a pleasure but also an honor to have you on the label and to work with you. It's not very often that I get goosebumps, but that time it is, and you can see it. Yeah, it's just a masterpiece, definitely. We had this listening session, a lot of people, and then after that they mingled and we mingled and we had lots of interviews and people just relaxed and happy, and we were too. I think it's in many ways it's a brave album reflecting what we really are and all the varieties of things that we want to do. So it might be quite a big bite for some people, but from what we saw yesterday and today, people seem to be enjoying it, even though there's quite a lot to chew on. And after this we're going to Canada to do a little movie, just a small one, nothing big, but we are happy to do it.
saapui Hollywood-stara Vuorinen just sisään. Mä oottelin, että ne levittää punaisen maton. Ei näe missään punaista. En liiku. Tuommoinen keltainen läiskä on tuossa, eikä se kelpaa. I am Jasmine. I'm nice to meet you. Yes, welcome. Kaikki ok? Ei huono, ei huono. No siis alunperin se oli idea, että tehdään jokaista biisistä musiikkivideo ja alunperin oli suoraan mukana, että kuulostaa helvetin hyvältä idealta, vaikkakin taloudellisessa mielessä niin aika haasteelliselta ja jopa hullulta, mutta olemme tottuneet aikaisemminkin suuriin haasteisiin ja hulluihin tempauksiin. Mutta sitten kun se muuttui tähän, että siitä tulee leffa, niin kun eka kerran luvin käsikirjoituksen, niin olin täysillä mukana alusta lähtien. Pitäisikö Sepalus laittaa kiinni, mitä luulet? Milloin on viimeksi ollut tämmöiset kutet päällä? Ei ole. Olisiko rippiä juhlissa? Pitääkö nämä molemmat pajat pukkia päälle? Ei. Onko näillä mitään eroa? Tällaista se nyt on. Ollaan Hollywood star. Mitä sulla kuuluu siihen? Siinä on siis... Ihan omituisia kangaspaloja koko. Se on tissiliivitemppu. Nekin on väärinpäin. Se on mutkalla käännetty. Mikä? No niin nyt. Oota. Oh my god. Tanssii tähtien kanssa. Tyttö sinä olet tuhti. Mihin kohtauksia nää nyt on sitten nää? Rakastelukohtauksia. Turhaan tää pian edes laittaa. Meillä on Jukan kanssa yhdessä sellainen intohimoinen suutelointisessio. Tai siltä se alkaa. Onks tää paita vähän iso? That's a good idea. Ima vettä. Niin, se on erikoista. Mä otan tämän. Tästä tulee vahvempaa stomenkusta ja tästä tulee vähän laajempaa. Kyllä on siis hyvinkin tärkeää, että managementti on mukana näillä reissuilla. Säilyy homma hallinnassa. Yes, tässä näette rekvisiittaa tulevaa sirkuskohtausta varten, näin olettaisin teemasta päätellen. Niin kuin näkyy, niin siinä uskomaton käärmeen nieliä toteuttaa itseään. Vai liekko toisinpäin kääntynyt tässä vaiheessa roolit ilmeistä päätellen. Ja siellä jokaiseen sirkukseen kuuluva uskomattoman häikäisevä parrakas nainen. Ja näitähän löytyy myöskin Itä-Saksasta. Porukka rakentaa koko ajan uutta settiä eri osioihin studioon aina toissa